Terveisiä Erbilistä. Matka jatkuu tänne Pohjois-Irakin puolelle tuolta Pohjois-Iranista. About päivän meni kaikki ne tullimuodollisuuksineen, mutta hienosti meni eikä visakaan maksanut mitään. Nyt ollaan täällä keskusaukiolla. Paikalliset perheet viettää iltaa, vettä sataa, ei haittaa. Tuolla taustalla näkyy linnoitus jouluvaloissa. Tää on kuin johonkin Dubaihin tai Abu Dhabiin olisi tullut Iranin jälkeen. Paljon valoloistoa ja paljon ihmisiä ja paljon länsimaisempaa meininkiä heti kuin tuolla naapurissa. Hintataso vähän kalliimpi, hotelli maksaa enemmän. Katsotaan mitkä säätiedot nyt tulee olemaan, että mihin päin mennään. Että mennäänkö Sulimaniaan vai pysytäänkö tää Erbilissä pari päivää ja mitä tehdään. Iso basaari ainakin tuolla taustalla pitäisi olla, se on rempassa, mutta katsotaan nyt miltä se näyttää huomenna aamuvalosta. Kello on lähemmäs 10 niin kuin toi Big Ben jäljitelmä tuolla taustalla näyttää, eli aika etsiä iltapalaa ja painu unille. Pitkä matkustuspäivä takana. Palaillaan.